Valot rapataan kuralla, suolalla ja bitumilla. Valotehosta häviää suurin osa. Vaarallista päivällä ja yöllä. Paitsi, jos teillä on silmänpesevä Saab. Se näkee ja näkyy koko ajan. Ja silmänpesevä Saab on muutenkin turvallinen sijoitus. Sen pellitkin ovat lähes 2 kertaa keskimääräistä paksummat. Kaikki mallit nyt silmänpeseviä. Tulkaa koeajamaan uusi Saab. Ei kärpästen sulinaa, ei itikoiden ininää, ei lehtikirkoja pensaissa, ei punkkeja kukissa. Niiltä on otettu nirri pois. Savustettuja hiuksiako? Ei, näihin hiuksiin eivät käryt tartu. Sillä Vellan uutuus Vellaflex Deo-hiuskiinne kiinnittää kampaukset, mutta samalla se torjuu käryt ja hajut hiuksista. Vellaflex Deo sisältää sekä hiuskiinteen että hiusdeodorantin, 2 suihketta yhdessä. Vellaflex Deo pitää hiukset raikkaan tuoksuisina. Vellaflex Deo, hiuskiine ja hiusdeodorantti yhdessä. Kemikaalikaupoista.